Onpa ahdistavia uutisia. Ai, mitä siellä on? No, esimerkiksi toi Syyrian tilanne. No älä lue sitä sitten, jos se ahdistaa sua. No ei, mun ahdistus on aika pientä verrattuna näiden pakolaisten ahdistukseen. Niin, mutta toi sun ahdistus ei auta niitä yhtään. Siellä kuolee lapsia joka päivä. No niin, kiitos. Nyt muakin rupesi ahdistaa. Älä nyt viitti pilata tätä meidän sunnuntaita. Anteeksi, ei mun ollut tarkoitus. Täytyyhän meidän voida puhua. Joo, näistä. Täytyy. Mutta ei nyt heti aamusta. Niin, eikä illalla, koska sit sä et saa unta. No okei. Puhutaan sitten. Mä haluan enää, mut meni nyt fiilis. No ei anneta tämän pilata meidän vapaa päivää. Ei. No ei. Mut puhutaan näistä joskus, Jouko. Ehdottomasti, se on tosi tärkeä asia. Maista nyt tätä uutta marmeladia, hei. Onko sitä uutta? On. Oh.